Joopa joo, alkaa lokakuu pikkuhiljaa olemaan aika lähellä loppua ja 29. päivä lauantai-päivä on tänään. Alkaa olla hiina ja hiina hilikulla, että ehkä saattaa olla, että tänään saadaan Mitsu kotiin. Tässä pystyisi tässä kohdalla ihan hyvin kuin Mitsulla, tässä ei ole kuin nilikkaa myöten vettä. Mutta tuolla on vähän vielä kysymysmerkki. Täytyy kahtoa iltasella, jos siitä ruppaisi pääsemään. Sais Mitsunkin kotiin, niin sitten olisi kaikki vehkeet kotona. Tuo moporemontti herätti kovasti tuolla keskusteluosiossani arvauksia, että mikä siinä on vikana, mutta ei osunna kukkaa oikeaseen. Siellä oli yksi semmoinenkin arvelu, että näissä on staattori, vauhtipyörä, magneetto, mutta eihän näissä sellaista ole ollut vuosia. Kyllä näissä nykyään on ihan laturi. Tuossa mulla on pöydälläkin yksi semmoinen tämän näköinen murikka on laturi. Mä oon tämän joskus kunnostanut, vaihtanut hiilet tähän, mutta se tuli siinä mielessä vähän myöhässä, kun ensin ei löytynyt hiiliä, niin mä ostin kokonaan uuden laturin sitten. Nyt on varalla täällä roikkuu pajan seinällä sitten ehjä laturi. Mikähän lie tämä on? Joku putkiosa. Niin se on se joo, kun kun mä tein sen pesukoneen liitännän vanhasta hanasta, niin mä sahasin tuon kierteen pois siitä. Laitoin sitten hanan kiinni tuohon puutarhaletkuun niin ihan letkun kiristimellä. Opa joo, lähdetäänpäs käymään tuolla vaimon firmalla ja katsotaan, joko siellä on se venpumppausoperaatio lähtenyt käyntiin. Ja niille, jotka ei edellistä videota ole kahtonut, niin täytyy vielä kerran mainita tuo, että ei ollut laturissa eikä akuissa eikä semmosissa vikaa tässä vaveessa, vaan se oli tuolla mittariston alla jossain tuolla ohjauspylvään tyvessä, niin sieltä oli johto taikka itse asiassa liitin poikki. Sieltä liittimen varresta. Ei ollut sen isompi vika. Siellä pitäisi olla joku vähän järeämpi pumppu. Muutamassa päivässä pitäisi tyhjentyä tuo alue tuolta veestä. Meinaa lähteä hattu kun tuulee. Kovia tuulisia päiviä nyt ollut kun nuo alkaa puhaltaa nuo talvimonsuunit, mutta ei ole vielä ollut hirveän viileitä nuo tuulet. Vielä on ihan lämpöisiä tuulia. Päivät tulee yli 30 asteen. Ja ne on vasta tuomassa sitä pumppua. Nyt tänne näkyy oleva hiiappiauto siellä. Minkälainen vekotin tämä nyt oikein on? Vähän oli hankala lähestyminen. Hytrans Fire System.
Tämmöisellä vehkeellä ne aikoo pumpata, mutta... Onkin semmonen pumppu kyllä, mitä en oo ennen nähnyt. Hydraulileikkuja liittelevät. Se on nähtävästi itse varsinainen tuolla veen alla jo. Mitä jätkä? Mitä jätkä? Onko se minun kaveri? Onko minun kaveri? No onhan se. Nää koiratkin majailee nyt täällä, kun... Come lai! Tää kuorma-auto jo menee vähän syvemmässäkin veessä tarvittaessa. Niitä näkyy olevan kaksi näitä systeemiä. Toinen on tuolla. Paksut hydrauliletkut. Hiljainen peli on tämä. Tuommoinen kun on riisipellolla tuommoinen vehe, niin ois kyllä pelto hetkessä täys. Siellä on kolme noita pumppuyksiköitä. En kerennyt näkee minkä näköisiä ne on. Porukkaa, asennusporukkaa on kyllä ihan riittävästi tässä. Varmaan 15 ukkoa. Laittavat vähän ressuja. Ei söisi ihan niin paljon tuota maata tuossa. Sieltä tulo on muuten vettä ja sitten voimalla. En osaa sanoa paljonko tuotto on, mutta paljon on näistä pumpuista kyllä.
Ja pikkusen on hiljaisempaakin touhua kuin tämän vertaa. Rupeaa tyhjenemään. Tää on siellä vettäkin aika lailla. Tää on varmaan semmonen kilometri kertaa 2 kilometriä ja vettä on pari metriä joka paikassa. Ei meinaa ressut oikein pysyä. Joo, tuli ihmetteleen tätä meidän koskea, mutta eipä tämä enää olekaan mikään koski kuin pien liru vaan. Vesi mahtuu menemään tuonne eteenpäin. Ei tuu enää kovinkaan paljon yli. Kyllä siinä nyt vielä virtaa aika paljon vettä, mutta se on jo niin paljon puonnut tuo veenpinta, että ei hyvinkään paljon mene tuosta enää tie yli. Siitä joutuu korjaamaan tie, niin kuin tästäkin kyllä. On siellä vielä tilaa tuolla pellolla veen nousta. Sitä tulloo tuonne pellolle paljon. Sitä tulloo tuolla takana olevasta Thapnan kanavasta. Siellä nousoo veenpinta koko ajan nyt tuolla pellon puolella. Mutta siinä on semmonen homma, että tämä puoli kun kuivaa, niin jos se uhkaa tuolta nousta liian korkealle, niin näihin voi ei jää maita, näihin sortumakohtiin. Sitten on taas muutama metri varaa nousta. Tämä veikkaa, että ei se niin korkealle nouse. Se loppuu se veen tulo ennemmin tuolta. Ja täältäkään suunnasta ei enää paljon tule. Tietenkin kohta virtaus tässä vähän kasvaa, kun ne tuolla suunnassa on tuolla ylävirralla ne pumput, mitä äsken käytiin kahtamossa. Varmaan virtaa reilummasti kohta tässäkin yli tuo vesi. Oli vähän ikäviäkin uutisia eilen. Tuosta naapurin nainen. 45-vuotias ja ajoi mopolla hiekalle tuolla isolla tiellä ja nähtävästi jarrutti vähän huolimattomasti. Ja lähti mopoa alta ja suoraan mopoineen rekaa alle. Ei ollut mitään tehtävissä enää. Kannattaa olla varovainen kuin jos mopoilette täällä Taimaassa, tietenkin joka muussakin maassa, mutta just tuommoisen irtohiekan ja vielä jos on märkiä paikkoja, niin semmoisten kanssa. Se lähtee tottuneeltakin aika yllättävän äkkiä tuo mopo alta. Ja saatika sitten, jos ei ole paljon aikaa ajellut, niin siinä käy vielä helpommin niin. Kyllä tästä taitaa kuule illalla päästä autolla. Ei tässä ole enää vettä, kun on tuossa on parikymmentä senttiä. No. On tää vielä vähän autolle syvää. Katsotaan huomenna. Annetaan vielä Mitsun lepäillä tuolla tien varressa.
Siinä alkaa hyvinkin mahtumaan autolla menemään. Se laskee niin nopeasti nyt tuo vesi, kun sitä ei ole enää joka paikka täynnä. Mutta nyt me ruvetaan päiväkahvin keittoon ja syödään vähän Samuel Passmanin ruisleipää. Joopa joo, nyt ollaan vähän tien päällä ja tarkoitus oli tuosta liikkeestä käydä hakemassa niin tuota uusi veenkeiti ja uusi riisinkeiti. Molemmat päätti hajota yhtä aikaa. Joopa joo, nyt on veenkeiti ja riisinkeiti hallussa. Sarppia molemmat. Ne on todettu hyviksi ja kestäviksi ja toimiviksi. 1400 makso riisinkeiti vai 1300? 1400 joo. Ja 900 tuota niin makso veenkeiti. Sammoa merkkiä. Tuon samalla vaimon käymään tässä tukuussa. Peruutetaanko oikein siltaa? Ei tarvi kauempaa kantaa. Vai ostit sä paljon? Paljonkin. Vau, wow, just sopivasti. Mitsu omimmassa työtehtävässä kuljettamassa tavaraa. Täytyy vielä käydä tankkoomassa saman tien kuin kerran näillä kulmilla olla. Tästä ei tule nyt niin usein ajettua tätä kautta, kun tästä ei pääse kotiin, kun siinä on tulva välissä. Iso avain. Pikku avainta on mukana ollenkaan. Vielä ei. Bitchet like up. Täällä siivotaan jo tulvan jälkiä. Lapio pelissä. Ei tuu tästäkään kohtaa enää tie yli vesi. Nyt tämän reissun päätteeksi niin viedään Mitsubishikin kotiin. Joutaahan niitä sitten ottamaan takaisin sieltä, jos tuota niin suurempia saatteita tulee tuolla yläjuoksulla, että se ruppaa sieltä vielä nousuun lähtemään. Vielä on kuitenkin keltainen hälytystila, ei ole enää punainen. Ja sitä pienempi on sitten vielä vihreä, sekin on vielä hälytystila. Ei ole normaali tila. Tuo joen suhteen, mutta kyllä se nyt näyttää siltä, että aika hyvin nämä menee. Se on ainoa nyt sitten, että jos tuolla yläjuoksulla tulee suurempia sateita, niin ne ei saa sitä purettua tuota ruuhkaa sitten. Muuton kuin lisäämällä juoksutuksia, niin sittenhän se pullahtaa sieltä uudestaan taas vettä. Mutta tuolta toisesta suunnasta sieltä tullaan vettä koko ajan lisää, mutta se menee tuonne peltoalueelle. Tuleepas just sopivasti jonoa tuolta. Joopa joo, kuorma on purettu siltä osin tuonne Vermalle, mitä sinne menee, loput menee kotiin.
Nyt mä tuotani vien Mitsu kotiin ja vaimo tullaan kohta hakemaan minut sitten hakemaan mopoa. Nyt on molemmat sitten taas täällä. Huomenna otetaankin sitten semmonen operaatio kyllä, että pestään tää Mitsu. On nimittäin aikas pölyinen ja rapainen ja vaikka mitä, kun välillä tulon vesissä lentää rapaa ja välillä tuota niin sitten taas pölyä lentää tuolla tien varressa. Paljon liikennettä siinä, niin mutta eihän me päästä tuosta kääntymään, kun tuo on tuo minun merkkikeppi tuossa edelleen. Ei se kaatunutkaan ihan kokonaan eilen sillä täkkätäkillä. Otetaanpa se pois. Vai? Täällä on sitten koiran kippoja ja koiran rettiä. Taitaa tuohon väliin mahtuu. Ottaa se rätti pois sieltä alta. Jää muuten renkaan alle. Siinäpä se on nyt Mitsu todistettavasti kotipihassa. Alkaako se elämä käymään liiankin helpoksi? Emäntä tullaan tuolta metän kautta. Se ei uskalla vielä ajaa tuosta veen kautta. Siihen on semmonen selitys, että se pelkää iilimatoja. Tuossa on aivan pirusti niitä. Joopa joo, siinä se nyt hörskyttelee muutaman päivän tuo tiiseli. Kyllä ne lähti ukkoloihin ressut tuolta. On siellä vielä jotain ressuretaleita tuolla juurissa roikkuu, mutta sen verran vauhilla tullaa tuota vettä, että ei siinä pysy kyllä mikään. Pitäis olla semmonen iso ressu, minkä saa täältä asti näiden putkien alle, niin se pysyis. Veen paino pitää sen paikalla. Tuo varmaan lähtöä kyllä tuo banaanipuskakin tuosta. Jossakin vaiheessa pikkuhiljaa tuo veen virtaa syöpi tuon maan sieltä juurien ympäriltä. Mutta kylläpä se siitä varmaan näillä vehkeillä tyhjenee pikkuhiljaa. Muutaman päivän ne arvelivat. Se hydrauliikalla pyörittää noita pumppuja tuolla. Tästä nyt ei näe yhtään, että onko mitään vaikutusta ollut tuolla. Tuolta voisi nähdä tuolla aijan varresta. Tuon talon aijasta, siitä voisi nähdä, että onko se yhtään laskenna. Ei tästä oikein näe sinne. No kylläpä siinä semmonen 10 sentin lasku on, näkyy tuosta betoniaijasta. Ja kyllä siinä vaan aika paljon virtailoa vettä tuosta, kun ajatellaan miten iso alue tämä on. Käydäänpä kahtoon tuolla emännän virmalla päin, että onko miten laskenna vesi siellä. Sieltähän itse asiassa virtaa vesi niinku siitä meidän talon ohikin pois. Se ei niinku vähene tällä pumppaamisella, tää on eri alueen. Eri alueen vesi ja tämä. Tulin kahtelemaan tähän emännän varsinaiselle virmalle. Vai näin? Varsinaiselle virmalle menevää tietä, että tuota missä täällä on niin sanotusti vesirajaa. On se laskena täälläkin hurjasti. Puuthan laiva on kuitenkin vielä veessä. Vaikka laiva onkin, niin ei se kellu. Nämä on niitä vesiä, mitä ne pumppaa pois täältä.
Täältähän pääsee vaikka kuinka jo pitkälle jo. Jokohan pääsis tätä tietä läpi. Käydäänpäs vilikasemassa. Taskukoira, mennään siinä. Hää video! Täälläkään enää. Tässäkin oli vettä hurjasti aikaisemmin. Jokohan lie pääsis läpi tämän tien kautta. Sittenhän olisi mukavampi tulla kotiin. No ei, kyllä tuolla on vielä, tuolla tien päässä on vettä. Mutta kyllä se siitä helpottaa, kun tuota niin joo, ei tästä pääse. Tuossa on semmonen huntta, että ei kyllä pääse. Mut näitä vesiä ne justiinsa on, mitä tuo pumppailu niinku ottaa täältä pois. Mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa laskehti. Käydäänpä sitten kuitenkin vielä tuolla emännän virmalla päin. Tuolla on se kaupungin talo tuolta, mistä tuli hurjasti vettä yli. Siitä kohdalta niin tuota tänne päin aikaisemmin. Nyt sieltä ei enää tule mitään. Tai pitäisi ehkä tähän aikaan sanoa, että ei vielä tule mitään. Tai vielä ainakaan tule mitään. Ei viihti lähteä tuonne veteen sohlaamaan. Sohlaamaan. Siellä on kuitenkin vielä niin paljon vettä, että tuosta ei pääse mopolla läpi. Vaikka ensimmäiset par 300 metriä pääsiskin, niin ei pääse enää enempää. Ei sielläkään enää hirveästi ole tuolla emännän niin kuin sillä päävirmalla. Niin kyllä vetti on tuossa. Mä saan vaan näin, kun täällä on koiran pentuja. Mitäs työtä on ollut, että mitä? Tuolek. Joo. Joo, eipä sinne ole vielä emännän virmalle mopolla asiaa. Sinä sen verran laskehtiin tuo tie, että siellä on ehkä jotakuinkin metrin verran vettä siellä. Ainakin. Firma olkoon täällä nyt vielä. Dai mai paa! On laoksen kielinen, niin se ei ymmärrä. Se on noita tiilitehtaan työntekijöitä. Eipä tässäkään virrassa nyt suuria virtauksia enää ole. Tuo vesi, mikä tuolta tulee, niin se on kaikki tullut sieltä meidän kotitietä myöten. Kylläpä se tässä ihan, jos ei isompia muutoksia tapahtuu, niin ihan muutamassa päivässä se kuivaa. Tässähän oli aivan valtava koski aikaisemmin tuonne suuntaan. Tiessä on vähän parsimista tietenkin tuossa. Mutta kyllä siitä täktäkillä pääsee pellolle, mutta eipä ole tarvista mennä, kun meidän pelloilla on 2-3 metriä vettä. Voi olla vähän enemmänkin siellä ihan alapelloilla. Ukko kahteloo, että jos sais iltapalloa siltä. Ne on täysin työttömänä nämä tiilitehtaan työntekijät tuolla, kun vesi tuluvi sinne tehtaaseen.
pilas tekeillä olevat siilet. En tiedä, onko ne saanut miten korjattua nyt sieltä, että saisivat tuotannon taas jatkumaan siellä. Me mennään kotiin jo kyllä nyt. Pientä pykälää pitää laittaa, että pääsee tästä menemään kaloja lähtöä siitä. Pikkukaloja. Upuu täällä meitä oottelua. Ja pikuu ja peni. Hei! Katellaanpas tähän väliin vielä nämä meidän ostokset. Elikkä veenkeiti ja riisinkeiti. Minkälaisia nämä on? No on sitten kyllä pakattu hyvin. Siinä on virtajohto. Virtajohto veenkeittime. Käyttöohje. Tää on näköjään vähän erilainen kuin mitä vanhempi malli. Semmonen se on. 5 vuoden takku näkyy olevan. Sinne meni sähköjohto ja tää on tämmönen niinku pumpattava versio ja termospullo versio. On kiiltävä vehe. Pumppaamalla sieltä saa kahviveet pihalle. Vanhasta halakes tää kansio. En edes muista, se on joskus ostettu silloin kun me ollaan oltu täällä reissussa. Elikkä kyllä se yli 10 vuotta on kestänyt. Varmaan se voi olla 15 vuotta. Nämä on suhteellisen kestäviä vehkeitä. 900 patia oli tämä. Katsotaanpa sitten tuo riisinkeitin, minkälainen se on. Minkälainen mekotin tämä on. Nämä on kyllä hyviä vehkeitä. Ei tarvii ihmetellä kattiloihin kanssa muuta kuin lykkää riisit ja veet tänne, niin se keittely on valmiiksi ja pitää lämpöisenäkin. Ja siellä on johto kääritty tuonne pohjaan. Tämän näköinen vehe. Tinkäs tämä auki ja... Ei kun tuosta. Mikähän tuo sitten on? Se on, siitä tullaan höyryt pihalle. Tämmönen näin laitos. Täällä on irtokattila ja riisimitta löytyy sieltä sisältä. Emäntä saa siihen perehtyä. Ja tuolla on niinku sitten, kun sen laittaa keittämään riisiä, niin tuota se keittää sen ja sen jälkeen se hyppää tuohon lämpimänä pitoon asentoon. Tai sitten jos haluat pitää jotain lämpöisenä täällä, niin voit laittaa suoraan tuo lämpimänä pitoasenna. Pysyy eväät lämpöisenä siellä. Ja voit ihan sitä muutakin tehdä sinne. Saa kaiken näköisiä häkkyreitä sisälle, että voi tehdä vaikka makkarata. Ei tosi ole koskaan tehty semmoista. Riisiä vaan näillä vehkeillä on paisemmin. Mäpäs vien tuon tuonne vintille jo. Saa emäntä keittää uudella koneella. Koneella aamukahvit huomenna. Siellähän oli Taimaa uutisissa, että tälle päivään niin alkaa
alkaa sitten talavi Taimaassa. Noin virallisesti ne aina julistaa, milloin tuota, niin talavi alkaa. Tänä vuonna se on tälle päivä. Ja tuota, niin keskiviikosta eteenpäin alkaa olla semmoista jo aika talavikeliä, että päivät se on kuitenkin siellä pikkusen yli 30, taikka vähän alle. Ja sitten oli tuota niin yöt alkaa painoa sinne alle 20 asteen. Eli se on niinku paikallisella tasolla katsottuna ja talavikeliä silloin, kun se mennään noihin lukemiin. Taitaa olla ennätys, mitä tuota niin minä olen täällä asustellut taikka reissannut, niin tällä seuvulla, ei puhuta pohjoisesta eikä mistään muista seuvuista, vaan nimenomaan tällä seuvulla, niin tuota ennätys on 24 astetta, niin kuin pieni lukema, mihin se on noussut päivällä täällä. Ja tuota, yöllä se on se 14 astetta. Normaalisti tuota, niin yöt on siellä vähän reilun 30. Ja normaali talvena, niin tai ei vähän reilun 30, vaan vähän vajaan 30, mutta kuitenkin yli 26 astetta. Sitten kun ne alkaa yöt menemään sinne lähelle 20 astetta, niin sitten ollaan talavikelilöissä. Näin se männö. Ja nyt keskiviikosta eteenpäin on luvattu niitä semmosia keliä, että painuu sinne. On joku isompi aalto tuolla tiellä. Tuolla on naapuri. Tuolla vihainen, kun ne ajoi tuota niin maasturilla tuolla niin kovaa, että tuli hirveät laineet, niin lenti talostakin ovet sisään, mutta kyllä se sai rekisterinumero ylös, niin varmaan on sitten kuskille siellä jonkunnäköistä laskua odottavissa. Täällä ei noissa taloissa nuo ovet ja muut välttämättä kovin vahvoja ole, kunhan nyt on joku läpi, minkä saa kiinni, niin se kun tuloo hirveät laineet, niin se särköö eellään vaikka mitään. Paikalliset ihmiset yleensä kyllä tietää, että ei ajella turhan kouvoa. Joopa joo. Vähän kuuma meinaa tulla. Istuttava vähän aikaa tässä tuulettimen kaverina, se on mukavata. Mutta tälle päivää kello on jo yli 5 ja tuota me ruvetaan tässä ihmettelemään vähän ruokatouhuja ja suihkutouhuja ja sen semmoista. Ja videoiden osalta palataan asiaa huomenna sitten. Tämmönen video on tälle päivää ja tämmöstä touhua tänään täällä Taimaan Pamukissa. 32 näyttää tuo nettimittari ja 30.2 tuolla autotallissa. Ihan vielä tarkenoa, ei ole vielä kovinkaan viileitä keliä. Koirat on vähän levottomia tuossa, ne oottelua, että vaimo siltä tullaan kohta kotiin ja on ruoka-aika. Ne saa aina tuota niin torilta tuotua keitettyä kannaa ja kaiken näköistä muuta. Ja sitten mitä jää tähteeksi tuolta vaimon firmalta, niin nekin männöö sitten koirille. Koirille niitä joskus aina jää isostikin semmosia, mitkä ei ole joko mennyt myyntiin tai sitten on jäänyt tähteeksi. Ei niitä enää sitten seuraavana päivänä myyä, vaan koirat hoitaa sen asian sitten. Mutta me pallaillaan huomenna asiaa uudella videolla ja katsotaan minkälaista touhua huomiselle keksitään. Se on moro!